Terve taas. Niin kuin näkyy, niin tällä kertaa olisi luvassa taas tämmönen yksi paketin avaaminen. Ja on vähän enemmänkin tullut nyt ostettua Citroenin osaa. Kaikki tosin on ostettu käytettyjä osia, että tulee alkuperäisosia varmasti. Ja ei käytetyissäkään osissa mitään vikaa ole, jos ne toimii. Tosin tämä osa, joka täältä paketista nyt löytyy, niin se on täysin mysteeri, että onko se osa sitten itsessään toimiva. Mutta aletaan nyt availemaan tätä, niin nähdä, että mitä täältä löytyy. On paketti leikattu auki. Täältä taitaa löytyä meidän osamme, jota etsimme. Täällä on meidän uusi käytetty hydraalipumppumme. Ja mysteeriksi siis jää, että onko tämä osa nyt täysin toimiva. Että ostin sen ihan tietoisesti siitä, että osa ei välttämättä toimi, koska tämä on peräisin autosta, joka on seisonut hyvin kauan. Ja siinä nyt olisi sitten uusi hydraalipumppu. Vähän näkyy, että on tosiaan ollut siellä autossa 10 vuotta, on täältä jo alkanut vähän tulemaan pintaruostetta esiin, mutta se ei onneksi haittaa juuri mitään, jos itse pumppu on sitten loppujen lopuksi toimiva. Mutta sen näkee tässä sitten myöhemmillä videoilla, kun aletaan tätä asentelemaan ja vaihtamaan siihen entisöitävään GTI:hin sitten. Pistosaha.